moi kaikki! Nyt on mun eka video. Ja mietitte varmaan miksi mä oon Keritsin kädessä tämän videon alussa. Mitä nyt? Ei! Ei! Miksi mulla oli pidetavarat? Oi, mä oon kulunut. Mut kuitenkin. Tää on mun ensimmäinen video. Ja mä aion tehdä Minecraft-videoita. Kyllä mä sitten joskus tein joitakin akar.io-videoita. Tai niin. Mut mä oon päässyt nyt vähän alkuun. Niin mä oon nyt vähän alussa aloittelemassa tätä Minecraftia. En oikein tiedä miten tätä pelaa. Täällä vieläkin tapahtuu, mutta siis en pelaa tietokoneella. Vaan mulla on ihan oma PlayStation. Ja mä sitten pelaan. En mä muuta kai pelaa. Kova Pixel kun 3D:täkin joskus. Kaikille, jotka pelaa Pixel kun 3D:tä. Mun nimi on Oh My God! Mut nyt mennään takaisin tänne paikkaan, johon on tulossa. Onks tuolla nyt joku? Onks täällä ketään? Huhu. Täällä on Doge! Noniin. Doge kuoli. Et kuolee mun tahdossa. Katsos kuka täällä. Mikä toi on? Nyt on jo. Mut kuitenkin. Nyt tulee yö ja mä menen odottamaan. Ei. Joo, mun ehkä kannattaisi vähän tyhjentää mun chattia. Jii. Niin. Odotetaan vaan tässä. Kun yö tulee. Niin. Minä kuitenkin vaan sekkailemaan. Ei se nyt mikään luola oo. Kai varmaan tykkää tämmösestä maineilusta. Oon varmaan joitakin videoita nähnyt. Jotkut ihmiset tykkää, jos ei tykkää niin voitte laittaa kommenteissa. Mä teen vähän jotain muuta vaikka sitten vaikeelle. Niin tulee vähän enemmän mobeja. Mä teen aika harvoin videoita, koska mun perheyleisö talossa on aika hirveästi melua. Mä oon siis mun huoneessa. Ja sitten jos jotkut luulee, että mä oon 6-vuotias, niin mä oon 10-vuotias.
Varmaan ei tykkää tästä kivihiilen keruusta. Ei. Elikkä siis jos näette, niin mä en oo niin paljon kivaa. Täällä on dirttiä noin. Dirtti on koko pelin ärsyttävin aine. He's not ever best. Dirt, not ever best. Mikä musta on? Mä en nyt puhu mitään. Mut kuitenkin. Meikäläinen voi näyttää menevän ylöspäin. Sillä me tarvitaan enää yksi seitti, että me saadaan tehtyä pohja. Ja meillähän ei oo kuva yksi nuoli. Mun saavutus olisi toi Diamonds. Kertokaa, mistä mä voisin löytää eniten näitä Diamondsia tai luolastoja. Voitte kertoa kommenteissa. Et saa valmis. Jee. Elikkä siis mä oon nyt vähän eläimillä keräillyt puita. Miksi sä istut siihen? Mä sallisit, että sä istut sinne. Ai pois täältä. Tuli Tenni. Tule! No niin, Tuuma koira.